Hyvät kuulijat, kuntaliitosselvitys on kestänyt noin puoli vuotta. Ohjausryhmän jäsenenä voin hyvillä mielin todeta, että se on tehty avoimesti ja varsin luottamuksellisessa yhteistyön ilmapiirissä. Lähtökohdat eivät ole olleet mairittelevat. Varkauden huono taloustilanne on noussut aiheellisesti huolenaiheeksi monessa yhteydessä. Iso laiva kääntyy hitaasti, mutta kääntyy ja oikeaan suuntaan. Varkauden kaupunki on hyväksynyt merkittävän talouden sopeuttamissuunnitelman vuosille 2015 ja 2016, tavoitteena talouden toimintakatteen vahvistaminen niin, että negatiivinen kierre katkaistaan ja talouden tasapaino saavutetaan vuoden 2016 loppuun mennessä. Se vaatii tiukkoja päätöksiä ja rakenteellisia muutoksia, mutta siihen olemme sitoutuneet ja sen eteen teemme töitä läpi valtuuston puolueen rajojen. Maanantaina valtuustossa päätetty vuoden 2015 talousarvioesitys on laadittu 1,9 miljoonaa ylijäämäiseksi. Seutukuntamme on nyt tiehaarassa, kun teollinen tuotantopohja ja ympäröivä yhteiskunta ovat voimakkaassa murroksessa. Murroksesta huolimatta alueellamme on tulossa merkittäviä teollisia investointeja, jotka heijastavat elinvoimaa ja tuovat lisäarvoa koko alueen työllisyydelle. Alueen elinvoiman ja kilpailukyvyn edistäminen onkin jatkossa nähtävä alueen eri toimijoiden yhteisenä ponnistuksena, jossa yhdistyvät elinkeinoelämän edellytysten parantaminen, kuntien tiivistyvä yhteistyö, mutta myös kansalaisten aktiivisuus ja uuden luominen. Varmasti jokainen meistä haluaa asua ja elää vireässä ja elinvoimaisessa Keski-Savossa. Pelkällä ajatuksen voimalla se ei kuitenkaan synny. Vaikkakin alueen kuntien yhteistyö on ollut elinkeinotoiminnan suhteen varsin kiinteää, on yhteistyötä tiivistettävä entisestään. Jotta edellä mainitut haasteet selätetään, tarvitaan toimintaa ja toimijoita, jotka uskovat yhteistyöhön. Kaiken kaikkiaan on tärkeää, että yhteistyötä elinvoimapolitiikassa lisätään ja aluetta kehitetään elinkeinojen näkökulmasta kokonaisuutena, ennakkoluulottomasti sekä vahvaan työlliseen perinteeseen ja maaseudun voimavaroihin tukeutuen. Yhteistyö edellyttää tietoista luottamuksen vahvistamista ja erilaisuuksien hyväksymistä. Tilastokeskuksen väestöennusteen mukaan Keski-Savon alueen väestö vähenee vuoteen 2029 11% nykyisestä. Väestökatoon voimme vaikuttaa elinvoimaan ja vetovoimaan lisäävillä toimenpiteillä. Seutumme työllisyyshaaste on merkittävä ja sen ratkaisemiseksi meidän tulisi löytää yhdessä uusia toimenpiteitä ja toimintatapoja. Meidän on pystyttävä luomaan yhteinen tulevaisuuden kuva, visio siitä, mitä kohti edetään ja miten. Vanhentuneet ja keinotekoiset maakuntarajat eivät saa kahlita ja hankaloittaa kuntien välistä yhteistyötä. Varkautelaisittain katsottuna selvitysprosessin läpivieminen on ollut helppoa. Kaikki poliittiset ryhmittymämme ovat yksituumaisesti ja avoimin mielin seisoneet selvitystyön takana. Näemme myös, että neuvotteluyhteydet Pieksämäen suuntaan on pidettävä jatkuvasti auki. Hyödyt ja haitat mahdollisista uudesta kunnasta on pitänyt tietenkin selvittää, ja tämä on ollut keino siihen. Samalla on ollut hyvä avata alueen vahvuuksia ulkopuolisille ja tutustua vielä entistä tarkemmin naapurikuntiin. Toivon, etteivät kuntalaiset pidä kuntarakenneselvitystä vain päätösten tekijöiden juttuna, vaan kaikkia kuntalaisia koskettavana isona asiana ja mahdollisuutena koko seudulle. Saadun selvityksen perusteella on selvää, että uudella kunnalla olisi paremmat mahdollisuudet vastata tulevaisuuden haasteisiin ja selviytyä taloudellisesti kuin nykyisillä erillisillä Keski-Savon kunnilla. Kuntarakennemuutos on aina strateginen päätös, joka tehdään tilannekuvan, kuntien ja yhteisen edun sekä luottamuksen pohjalta. Kunnissa tarvitaan siis tietoa, taitoa ja tahtoa tulevaisuuden linjauksen ratkaisemiseksi. Selvityksen valmistuttua on kunnissa varmasti nyt hyvä ottaa aikaa keskustelulle ja tulevaisuuden visioiden luomiselle. Yhteiseen kuntaan on lienee matkaa, mutta selvityksen myötä on pää avattu ja varmasti valmiudet tiiviimpään ja konkreettisempaan yhteistyöhön elinvoimaisen Keski-Savon eteen on luotu. Kiitän Reijo Vuorentoa rehellisestä ja selkeästä selvitystyöstä. Totuus tulevaisuuden näkymistä kirpaisee, mutta niiden kohtaaminen avaa varmasti myös uusia mahdollisuuksia. Kiitän myös kaikkia selvitystyöhön osallistuneita avoimesta ja luottamuksellisesta vuoropuhelusta sekä hyvässä yhteisymmärryksessä tehdystä työstä. Ja hyvää joulua kaikille läsnäolijoille.